10 faktaa musta. En ole ikinä lyönyt ketään, taikka joutunut tappeluun. Mä oon tosiaan rauhallinen, vaikka mä kuuntelenkin todella aggressiivista musiikkia. Mä oon 2 kertaa mennyt kalan merenhukkaan. Olen joskus kuunnellut räppiä ja teknoa. Mä vedin 10 vuotta röökiä ennen kuin mä siirryin nuuskaan käyttöön. Mä oon pelannut elämäni aikana pelikoneisiin noin 15 000 euroa. Ei Texas Hold'emiin, vaan pelikoneisiin. Mä tykkään komedia, kauhu ja gore-leffoista. Mä en seuraa mitään sarjoja. Mulla on joskus ollut korvakoru. Mä en ymmärrä ihmisiä, jotka tekee salilla käymisestä niin ison ja hienon jutun. Ja ei, mä en itekään salilla, koska mä koen sen turhaksi ja mä en tarvii näkyviä lihaksia. Bonuksia. Mä suutun todella huonosti. Mä muistan suuttuneeni ihmiselle tasan 2 kertaa. Toinen bonus. Mä kiroilen ihan liikaa. Se ei tainnut olla mikään uusi juttu teille. Siinä oli 10 faktaa musta, mitä sä et välttämättä vielä tiennyt. Enempää mun ei varmaan tarvitsisi sanoa. Minä kiitän tässä vaiheessa. Me palaamme ensi videon merkeissä. Ja se on moro.